edustajia. Pinna on myös monipuolinen koira, se on harrastellut tokoa tämän agilityn lisäksi. Ja Pinnan tekee tuon huimaa suoritusta, valmistautuu numero 286, avaa 287 Historia ja 288 Mira. Voi harmin paikka! No mutta onneksi Saila saa ottaa nämä asiat huumorilla ja vetää iloisesti loppuun asti Pinnan kanssa. Tosi hyvä. Mä oon niin pielistä kiinni. Saila vaatii vain täydellisyyttä näissä kontakteissa. Seuraavana numero 200.